tärkeät kysymykset. Kysyn sinulta, Kari Kuisma. Tahdotko ottaa aviovaimoksesi läsnä olevan Maarit Venesmäen? Tahdon. Kysyn sinulta, Maarit Venesmäen. Tahdotko ottaa aviomieheksesi läsnä olevan Kari Kuisman? Tahdon. Ovatko todistajat kuulleet vastauksen? Eli myönteisen vastauksen kuultuamme todistajien läsnä ollessa lain nimessä julistan teidät Kari Kuisma ja Maarit Venesmäki mieheksi ja vaimoksi. Eli nyt voitte vaihtaa sormuksen.